yhteistyössä Visit Espoo. Kesän ensimmäinen veneilykohde onkin sitten Helsingin naapuri kaupunki Espoo. Tässä ihan länsipuolella ja ensimmäinen kohde on sitten Espoo itäisimpiä saaria, Hanasaaria. Hieno laituri täällä Hanasaaressa. Tervehdys, Petteri Backman. Tervetuloa Hanasaareen. Mä oon kuullut, että Hanasaaressa vähän uudet tuulet. Ravintola on kuulemma Espoon paras ja muutenkin ihmisiä kutsutaan käymään. Kyllä. Me ollaan enemmän avattu tätä ihan jokaiselle ja ihan ei pelkästään seminaarit, yritysasiakkaat, vaan myös kuluttajat. Ja nimenomaan toivotaan, että ihmiset tulee ravintolaan nauttimaan huippualakartesta ja hotelliin majoittumaan. Mitä Hanasaaressa muuten tapahtuu? Täällä on paljon taidetta. Täällä on talo on täynnä designia. Meillä on patsaita myös täällä saarella, siis ulkopuolella, rakennuksen ulkopuolella. Tällaista mä en ole nähnyt täällä aikaisemmin. Ei. Tää tuli tänne viime syksyllä ja se on Ruotsin lahja 100-vuotiaalle Suomelle. Anna Uddenbergin teos Free Fall. Ja veneellä saa tulla käymään, jos esimerkiksi tulee vähän syömään tai nauttimaan Hanasaaren taiteesta. Kyllä, ehdottomasti. Ja meillä kesällä niin terassi ja ravintola aukeaa jo kello 14. Eli iltapäivä teelle. Joo. Meillä on sitten kesälista, joka on vähän sellainen, että sieltä löytyy jopa hampurilaista ja tällaista vähän niin kuin helpommin lähestyttävää ruokaa, mutta erittäin korkeatasosta. Tänne pääsee julkisilla, tänne pääsee autolla ja kävellä ja veneellä ja helikopterikenttää meillä ei vielä ole. No ei sitä nyt tarvita. Tämä pitää olla luonnon rauha. Ehdottomasti se ei sopi sitä, niin kuunnellaan mieluummin näitä lintuja viserystä. Terve. Petteri. Tervetuloa Espoosta. No niin, hyppää vaan peneeseen. Yes. Kiitos. Tää menossa sitten läpi Espoon saaristo, niin onko tää sulle tuttu seutu? No kyllä nää on hyvinkin tuttuja, että koko ikäni täällä Espoossa on veneillyt, että kyllä tunne kivet ja aallot, mitä näillä vesillä lyötä. Ja saariahan tässä Espoon puolella niin on yhteensä 165, joka on itse asiassa enemmän kuin Havaijilla. Siellä on joku wakeboardaaja, täyttä vauhtia. Joo, siellä on vesiurheilukeskus Laguni, joka viime vuonna avattiin ja tuonut tosi hyvää pöhinää, uudenlaista pöhinää tänne meidän rannoille. Me ollaan Wakeboard Center, joskin mielessä me ollaan siis paikka, johon kaikki voi tulla nauttimaan kesäpäivästä. Tänne voi tulla ihan vaan rentoutumaan ja hengailemaan. Sitten on myös wakeboardingia ja muita aktiviteetteja, joita on esimerkiksi toi suppipoolo, suppilautailu, löytyy melontaa, flyboardingia, meillä on vesitrampoliinia, kaiken näköistä kivaa tekemistä ja aina keksitään lisää uutta ja hauskaa. Jos ei ihan heti osaa, niin opetatteko? Totta kai, eli löytyy kursseja, retkiä suppailuun kuin melonta. Sitten meillä on kurssituksia, ihan yksityistunteja tuohon vesihiihtoon ja wakeboardaukseen, että jos haluaisit oppia, niin onnistuu. Nyt ollaan nähty muutaman, isot satamathan vasta tuolla vähän myöhemmin, niin onko sun käsitystä, montako venettä Espoossa on? No, Espoossa veneitä on varmasti, on niitä yli 6000 ja siihen päälle sitten pienemmät mökkiveneet ja soutuveneet. Eli 6000 laituripaikkaa laskennallisesti. Kyllä, joo. Joo, nyt tullaan Haukilahden venesatamaan. Ja tää on semmonen Espoon rantojen yksi ehdottomista helmistä. Että ja itse asiassa tässähän on yhteysliikenne tuonne Espoon saariin. Kyllä, joo, eli 9. päivä kesäkuuta meillä saaristoliikenne starttaa ja hyvin kattavasti oikeastaan eri puolilta Espoota tuonne meidän saaristoon pääsee. Joo, Haukilahden paviljonkin on semmoinen hyvin perinteinen pursiseura ravintola. Tässä on tämmöinen laituri, johon voi lyhytaikaisesti kiinnittäytyä ja kyllä, käydä vähän nauttia sitten rannan antimiin. Tässähän menee sitten tämä Espoon rantaraitti vai? Joo, kyllä tässä on. Sitä voi kävellä pitkin koko
onko koko Espoon rannikon vai? Ilman muuta se tärkein juttu on varmasti se arjen luksus, että tässä lähialueella asuvat, niin iltaisin työpäivän jälkeen pääsee tähän liikkumaan. Mutta kyllä nyt ihan selvästi on nähtävissä, että myös sitten Helsingin puolelta ja muualta tullaan tänne Espoon rannoille liikkumaan ja nauttimaan tästä merellisestä. Jos mä asuisin täällä ja pitäis käydä vaikka Helsingissä töissä, niin kesää varten pitäis kyllä hommaa heti veneen, että pääsis no just, työmatka veneille. Ruuhkaton vaihtoehto. Iso Vasikkasaari, niin tää on ikään kuin Espoon kaupungin saaresta, niin kuin vois sanoa pääsaari vai? No näin voisi sanoa oikeastaan, että sijainniltähän tää on tosi lähellä Mannerta, eli käytännössä Nokkalan venesatamasta, Haukilahden venesatamasta, niin saaristo veneellä kestää 15 minuuttia. Eikö tämä ole vähän niin kuin teidän oma laituri? Tämä on meidän ravintolan laituri. Tervetuloa tänne Guulavillaniin. Kauan sinä olette pitänyt Guulavillaniin? Teidän perheellä on ollut sitä pidempään. Vuodesta 1998. Ollaan anyways ravintolana. Meidän piha ja sali on niin kuin saaristo bistro. Ja sitten tilausravintolana me ollaan niin kuin enemmän sit se fine dine. No nyt ollaan tavallaan tässä niin kuin Vasikkasaaren, voisi sanoa, tämmöinen keskusaukio. Eli iso nurmikenttä, minkä ympärillä on keittokatosta ja lapsille hyvät leikkipaikat. Ja löytyy jalkapallomaalia ja erilaisia kuntoiluvälineitä. Ja pitopöytää vähän isommallakin porukalla. No joo, tämä on varmasti meidän saariston isoimpia keittokatoksia. Tähän varmaan 50 ihmistä mahtuu yhtä aikaa ruokailemaan. Ja se mikä näissä Espoon ulkoilusaarissa on, tai mitä aina mielellään tuodaan esille, niin meillä on jokaisessa saaressa polttopuut ja ne on valmiina klapin muodossa, eli helpolla pääsee sitten tulet sytyttämään. Ja täällä on sitten lisäksi kesävesi ja niin kuin oli tuossa aiemmin puhetta, niin eli myös sitten vesivessat. Eli täällä on ihmisen tosi helppo viettää kesäpäivä. Lastenvaunujen kanssa oikeastaan pääsee koko saaren ympäri, että täällä nämä väylät on tämmöiset helppokulkuiset hiekkatiet. Päästä sä tuo keula, mä otan tämän takaa. Tämä ei ole pitkä matka, eli oikeastaan tarvitaan kiertää vaan toi saari. Niin se... Joo, kierretään toi pikku Vasikkasaari. Laiturit löytyy sieltä. Kyllä, lähdetään katsomaan. Ja tosiaan semmoinen 30 venettä mahtuu. Varmasti näitä saariston hienoimpia laitureita. Tästä aika hyvin näkee, että ollaan niin kuin sisäsaariston niin kuin ulkoreunalla ja sitten tulee tämmöinen välisaaristo ja sitten alkaa niin kuin ulkosaariston häämöttää. Kyllä, tuolta saarten välistä, niin siellä oikeastaan seuraavana sitten vastaan tulee Tallinna. No nyt sitten iso Vasikkasaari nähty ja kyllä hieno satama tehty helsinkiläisille. Niin, helsinkiläisille ja miksei vaikka kirkkonummelaisille. Olisiko nyt sitten Suvisaaresta läpi Pentala? Joo, tässä on Espoon ainut meripolttoaineasema, eli Seapoint täällä Suvisaaristossa Skatavenesatamassa. No nyt ollaan täällä Suvisaaristossa. Mennään vähän niin kuin toisten kotipihojen läpi suurin piirtein. No joo, kyllä tässä aika lähellä nämä tontit on. Ja sitten niin kuin vähän kapeammasta salmesta läpi. Joo, nyt ollaan Sviinön salmessa, joka erottaa mantereen ja saariston niin sanotusti. Eli tässä vasemmalla puolella on Suvisaaristo ja oikealla puolella on sitten Mannerta. Tänä päivänä paljon sitten kuitenkin ihan koteja, mutta aikoinaan on ollut varmasti enemmänkin tämmöinen kesäkauden paikka. Tämä on Sviinösundin saaristovenelaituri ja tästä esimerkiksi pääsee nyt sitten sinne saaristomuseoon, mihin Pentala jatketaan matkaa. Täällä näyttää olevan aivan uusi laituri. Onko tämä tehty tätä museoa varten? Joo, kyllä. Eli museon saaristoliikenne pääsee tähän kiinnittymään. Ja se, mistä ollaan erityisen iloisia, niin siinä on myös pienvenepaikkoja. Eli omalla veneellä pääsee siihen myös tulemaan. 16.6. museo vasta avautuu. Ja sen jälkeen sitten tänne tulee reittiveneliikenne. Eli sitten pääsee tänne virallisesti käymään. Te olette vähän tällaisella esiretkellä. Mikä on saanut innostuksen Espoolle, että tämmöinen saaristolaismuseo
täytyy saada pentua. Jos tuossa 1970-luvun alussa ruvettiin suunnittelemaan, että Laurinlahteen pitäisi saada tällainen kalastusmuseo. No onneksi tuosta 2000-luvun alusta siitä kohtaa on sitten lähdetty oikeastaan tekemään tätä kalastusmuseota, saaristomuseota tänne sitten enemmän todenteolla. Tämä on pitkä projekti. Tässä on ollut nämä kaupunginosayhdistykset, Espo Hembygdsförening, joka on ollut tällainen hyvin iso tekijä, joka on edistänyt tätä saaristomuseoajatusta ja ajatellut, että kyllä pitäisi saada tallennettua espoolaista saaristoa, tätä kalastajaelämää, saaristolaisten elämää enemmän. Eli tässä on käytännössä koko ihmiselämän kirjo. Gurli on syntynyt 1905, mutta hän meni sitten 24-vuotiaana naimisiin tuossa ihan 20-luvun lopulla. Joo. Ja muutti tänne. Ja luultavasti Arvid Nyholm, tämä on meidän käsitys ainakin, että Arvid Nyholm rakensi tämän talon ikään kuin nuorikkoaan varten, koska hänen vanhempansa asuu tuossa kalastajamökissä vielä. Ja tässä näkyy sitten tämä Nyholmin perheen ikään kuin koko elämä. Ja esineet sitten kerättiin, kun tämä luovutettiin kaupungille, niin pakattiin tulevaa museoa varten. Kyllä. Tässä on, tämä ei ole vielä Rövare, vaan tämä on Rövare Grundet. Joo, tämä on Rövare Grundet. Yksi meidän pienimmistä ulkoilusaarista, mitä Espoosta löytyy. Sinne ei ole yhteysalusliikennettä, eli pitää olla oma vene tai kajakki, että sinne pääsee. Mutta mun mielestä ehkä Espoo on hienoin ulkoilusaari. Heti eteläpuolella oli Rövare sitten vähän isompana saarena. Kyllä, Rövare on sitten jo isompi. Ajetaan tuosta tuohon Rövareenin rantaan ja kävellään saareen yli tuonne eteläpuolelle katselemaan avomerta. Täällä on makea tämmönen pyöreiden kivien pelto. Joo, täällä meri pyörittää kivistä kulmat pois. Nyt ollaan, Petteri, päästy vihdoin viime avomeren ääreen. Niin kuitenkin, kun katsotaan tuonne vasemmalle, niin siellä kaupungin rakennukset näkyy. Meilahti loistaa kauas. Varmaan 15 kilsaa, suunnilleen 10 merimailia. Joo. On telttailusaari. Mä kävin aamulla hakemassa tuolta Janhusen Makelta, Honkalinnulta, tämmösen tentsail-telta lainaa. Nyt on sitten vaan kova kysymys, onko puut tarpeeksi lähellä toisiaan. Me laitetaan sinne liinat väliin, niin onks perseus kalliossa? Löytyy kun Espoon kaupungin nettisivuilta, niin informaatio näistä saarista, että missä saa tulta tehdä ja leiriytyä. Sieltä löytyy hyvät infot, että missä saa telttailla ja mitä palveluita mistäkin saaresta löytyy ja että mistä päin saarta sitten aina löytyy nämä kiinnityspaikat. Tänään saatu viettää upea päivä täällä Espoon saaristossa ja matka jatkuu sitten seuraavaksi tuonne itäiselle Suomenlahdelle. Porvoo, Loviisa, Pyhtää, Kotka. Kesäaikana tulee yhteensä 14 merimailiohjelmaa ja saaristoa riittää ja myös sisävesi. Yhteistyössä Visit Espoo.